Captain Rafelian, we have decrypted the information recovered from Neural 7. A series of communications between Neural 7 and the Neutral Zone indicate that the main concentration of Warden activities is on Romulus, the Romulan homeworld. The communications detail an event called the Great Awakening, which will supposedly expose the entire Romulan population to the Warden contagion. Of course, we have to consider the authenticity of these communications. I understand the risks, Commander. The Wardens know of our existence, and that makes them much more dangerous. But we must take the bait. If the answers wait on Romulus, then we will enter the Neutral. Sir, I have been adjusting and rebuilding the polarity on the Romulan invisibility band. Select your entire team now. Joo, tervehdys. Minä olen Herra Monotoni ja tämä on jakso 11 Star Trek Away -tiimiä. Joo, nyt mennään sitten Romulaanien kotimaailmaan. Ja niillä on ilmeisesti kunnon pippalot tulossa. Ja se tarvii estää. Yksinkertaista. Eli mitä tarvitaan? Mitäs tuolla ehdotetaan? Teillä Clocking Band. Mind Meld. Onkohan tästä jotain niinku... Joo, kun mä en muistaakseni tässä Mind Meldissä oli semmonen pikkujuttu, että heti kun se loppuu, niin se vaan tietää, missä toi tyyppi on sitten, ja tulee sinne ja rupeaa räiskiin, ja kaikki menee vähän niin ja näin. Joten se ei välttämättä ole hyvä asia. Otetaan taas tämä. Sitten Teleportation Break. Itse asiassa muuten... Audio Decoy. Siellä oli sillä toisellakin tyypillä, mutta... Yritäpä nyt etsiä täältä se. Tässä. Proximity Mine. Extractor. Joo. Kun mä mietin, että tässä olisi Computer Systems ja Teleportation Brick, mutta... tällaisia EM-granaatteja. Vastaan toi holografinen projektori. Otetaan toi. Tää vähän vaivaa, että Enhanced Mind Meld. Mitä se nyt siellä auttaisi? Sniperi? Vai paljon räjähteitä? Vitsi, kun tietäisi enemmän tosta, tai jotain tosta seuraavasta tehtävästä. Todennäköisesti siellä hemmetisti porukkaa. Se lienee varmaan. Joten... Hetkinen, ketäs siellä nyt oli? Audio Decoy oli, ja sitten Teleportation Brick, selvä. Clocking Band, se on vähän... Sillä olisi myös Computer Systems muuten. Joo, 7. Se on 7 ammusta aika paljon. 4 ja 5 räjähdettä. Lähdetään tolla ja... olisiko tätä... Hypospraytä. Näillä tyypeillä, noin. Hypospray 8. Mä otan nyt vähän tämmösen random tiimin. Tuntuu ainakin siltä. Suositellut itse, mikä ei vähän vähälle. The entire team must get to this point so the control panel can surrender the information we need and disrupt the shield so the team can be beamed out. All Romulans near the data spire are carrying proximity detectors, so they will detect your Romulan disguises if you get too close to them. Since this is a high security area, the team can only enter
by showing an identification chip at this point. Just. The team must steal the chip from this area. As this is an outlying province on Rondalus, we are expecting joo, security high security area, mutta se, jos jätetään se avain tonne noin, katsotaan tonne oven eteen. Ei edes kiven alle ole varmaan laittanut. Ah. Ne käyttää... Käyttää naamiaisasuja. Sitten se alkutallennus. Katsotaas. Se puhuu Aiden... Mikä? Ei kun proximity scannereista se puhuu. Mut ketkä kaikki sitten... Tolle ei ole. Mistä mä tunnistan ne, jolloin proximity scannerit? Onko niitä pelkästään... sitten kun pääsee tosta... Tosta. Missä se on? Tästä portista. Että onko täällä ylätasolla kaikilla se? Vai onko se vasta ylimmällä tasolla, että kaikilla on se? Ei sekundaariobjektiiveja vai? Vähän nyt epäilyttää, että... No, teleportation brickia suositeltiin tähän tehtävään. Ja tässä on joku juttu. Turn around and leave, citizen. This ah. Area is restricted to officials of the subpraetor. Ah, niin. Sellainen juttu. Ei tunnista. Entäs toi? Ei. Onko se sitten toi oven seutuvaa? Toi kattelee tonne. Oho. Selvä. Tuossa oli jotain vikaa. Siis niinku... Koitetaan se muuten uudelleen. Jos... Ei mitään. Kauankaan pysyy tuossa. Kuka pystyisi hakemaan tuon? Hetkinen. Indubitably. Hetkinen, tuossa oli muuten jotain. Se ampui heti, vaikka mä en ollut vielä sillä alueella. Eli siis... Tässä on... Tehdään tämmönen. Juu. Okei. Eli audiodecoissa on jotain vikaa täällä. Mutta mua kiinnostaa se... Et mitäs teille tapahtui tossa? No nyt ne opetti se. Hitto. Onks se sitten... Nyt? Affirmative. Noni.
Joo, ei. Mä luulen, että se... Että ne ei näe tota. Mutta koska toi... Tuossa on joku kohta, joka triggeröi ton eventi. Niin sen takia se menee pieleen. Eli... Koitetaas vielä. Vähän nyt... Menkää siihen. Tietysti... No niin. Nyt juosta. Ja eihän tää välittänyt. Okei, niin se rupesi välittää. Joo. Joo. No. Nää käyttäytyy vähän muutenkin nyt tän audiodikoin kanssa jotenkin oudosti. Jääkääs nyt sinne. Jaa. Okei. Oi oi. Ei ei. Okei, tää ei oo vielä niinkun... ei, noin runkuttaa jo vieläkin. Onks siinä... Hmm. Okei. Nyt pois. Aha, vitsi. I'm hit. Mä en tiedä sitten. Onko tässä joku juttu, ettei täällä saa tappaa porukkaa hirveesti? Tää on meidän noitten kotiplaneettani. Luulisin, että se olisi huonoa PR. Vaikka tämä on salainen operaatio, niin silti voi olla seuraamuksia. Ja siinä rikotaan vähän sen kyllä federaation sitten ohjeita. Hetkinen. Miten tämä toimii? Se, mä hain sen chipin, ok. Ei tosta kun objectives. Use the code Rising chip to move the entire team into the... Juu. Eli toi portti varmaan sammuu. Kun menee siihen vaan. Joo, ne pukkaa vieläkin. Okei, kätevä. Seuraavaksi selvitetään, kuka täällä tunnistaa nää. Eli joo, siitä ei pääse eteenpäin. Ja sit mitä tapahtuu? Okei. Selvä. Toi tarvitsisi saada kans mäkeä. Oho. Tehdään testi. Pardon me, citizen. I did not see your ID. You may pass. Ai. Eli toisin sanoen... Biofilter is registering non-Romulan life signs. We'll have to recalibrate these scans. I'm have to alert all guards to... Aha, no niin. Joo, eli siitä portista voi mennä, mutta pitää juosta kovaa.
Ja toi on kohde. Ja onko tässä nyt mitään niinku... Tänne kuitenkin ilmestyy jotain sekundaaria, koska ei tää... Nythän mä voisin niinku näillä säännöillä juosta läpi. Eiks vaan? Ja tehtävä suoritettu. Niin jotain... Jotain on pakko tulla. Tutkitaan vähän. Tuolla on toi 3 kappaletta. Niitä on paljon. Mutta testataan. Kuinka pitkä lehti? Joo, ei. Ei ehdi kovin pitkälle. Eli. Pääsee toiselle puolelle. Varmaan tää on paras petti. Okei, noita on 3. Se on ikävä määrä. Pardon me, citizen. I did not see your ID. You may pass. Sitten. Kuinka proximity sensori toimii. Strange. The biofilter is registering non-Romulan life signs. Jaa, noinkin runkuttaa tuolla. Tästä voi tulla muuten ikävää. All guards to rely on their personal proximity sensors to detect for intruders. Mikä niitten kantama on? Mitäs aseistusta löytyy? Remote mine. Remote mine. None shall stop us. Huppu laski, sillä se on. Noin. Hitto. Tuolla ei uhkaa vielä ketään, mikään, mitään. Nyt selviää sitten, että... Ei ketään... Ja nyt ilmestyy joku sekundäry. Niin joo, voisi heti tarkistaa. Oho. Ah, niin on ilmestynyt. Mut joo. Eli toi kelpaa mulle. Noin. Okei. Nyt sitten jännätään, että ilmestyykö lisää tommosia, että kuitenkin epäilyttävää, että muka saisi tappaa täällä näiden kotimaailmassa ihan vapaasti porukkaa. Mihinkäs sinä näet? Niin joo, mä en selvittänyt.
kantamaan. Mitä? Miten se nyt tuolta mukaan näki? Oh shit. Mm-hmm. Okei. Okay. Riittääkö? Huh, välimatka riitti. Hitto, näitä on paljon. Ai. Niin joo. Nähän on kaikki ihan jumissa. Okei. Toi on ihan kiva puki. Mm. Siinä. Okei. Mä luulen, että siinä on seuraava ryhmä. Tänne räjähde. Noni, Pulaski. Oh-oh. Noni. You can trust Abolian. You can trust the bullion. Noin. Yes, sir. Sitten, kenellä se laite ready and able. Oli? This trill is ready. This trill is ready. Hirveä rasisti. Noin. Jaa. Ei vieläkään ole ilmestynyt mitään. Hyvä. Ihan ihmeellistä, että näin saa tehdä. Sniperi ja 3 räjähdettä. Tuota. Budaski. We are unstoppable. Jos sä vaikka käyt heittämässä siihen. Ei mitään epäilyttävää. Oho. Mhm. Onneksi tää ei enää pukaa sillä, että ne rupee ampuun. No niin, nyt on hyvä revohka. Ai jaa, sieltä tulee vieläkin lisää. Ylä nyt. Aha. No niin, nyt alkaa käydä vaaralliseksi. Oho. Oli sittenko kaikki siinä jo? Tarkistetaan. Näyttää ihan hyvältä. Okei. Okay. Niin, ja secondary. Ei mitään. Oikeesti. Mhm. Just. Mitäs nyt? Muuta kuin tonne.
Jaa, tehtävä oli siinä vai? Kaikki suoritettu. The warden base has been identified. Nice. Toi tehtävä oli jotenkin... miten se nyt sanoisi? Ei välttämättä hyvin suunniteltu. The wardens are using advanced nanotechnology to spread their contagion. The warden nanites are microscopic organisms capable of invading the brain of the host, causing significant damage to the limbic and parietal regions of the brain. The wardens use small handheld devices to infect people with a nanite contagion. The nanites then proceed to reprogram the hosts, imprinting them with instructions from the wardens. We have discovered that the wardens have created factories to mass produce the nanites. Captain Revelin intends to destroy these factories to prevent the contagion from spreading further. Mutta ei sentään magneetteja. Joo, elikkä nanoteknologiasta kyse, että liittyyköhän tää jotenkin Borgeihin. Että palataankohan niitten ihanaa seuraa vielä tässä pelissä, en muista. Vähän tuntuu siltä, että jotain Borg-teknologiaa, jotain joku on väärinkäyttänyt. Joo, mutta siinä oli jakso 11. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.